Juu, jatketaan tätä hommaa. Elikkä E-Steps oli nyt niinku seuraava homma. Eikä mä en pysty tällä itse säätämään noita E-Stepsejä, niin tässä olisi niinku ohjeet siihen, että voisi tehdä tekstitiedoston ja laittaa tänne SD-kortille. Mutta mä nyt teen tällä tabletilla. Eikä meidän pitää säätää nuo E-Stepsit E424.9 ja M92 eteen vaan. Täällä mulla on ohjeita vähän tällä itselle tehtynä jo, niin päästään vähän helpommalla. Elikkä mä käytän tämmöstä kuin Pronterface. Taas tuo salama pois, niin laitan täältä vaan connectia. Elikkä tähän tulee tämmönen USB-johto vaan tänne tabletille ja täältä vaan connectia. Tossa on oikeat asetukset tähän. Ja nyt tämä herästää. Tai pitää antaa ääniä taas tää tulostingi. Tää nyt näkee nämä tiedot. No juu, katsotaan mitä täällä meillä nyt on. Elikkä laitetaan tänne M503 ja enteriä. Tää näkyy nyt nää, mitä täällä nyt on tietoina. Elikkä mä laitoin tänne jo tuon E-Stepsin, eli E424.90. Mä nyt voin näyttää, miten se laitetaan vielä. Elikkä me tänne vaan kirjoitetaan tuo M92, sitten väli ja sitten se lukeva, mitä me halutaan, eli E424.9. E424.9. Noin. Sitten me laitetaan täältä vaan tuo pois. Sitten me laitetaan täältä vaan tältä mun ohjetta katsotaan. Sitten vaan M500. Elikkä tuolta me seivataan tämä M500. Sitten enteriä. Noin. Eli nyt se on seivattu tuonne. Varmistetaan vielä ne E-Stepsit, eli mä tänne tein merkinnän jo. Tai merkinnät. Tuossa on tasan 100 milliä. Eli syötään 100 milliä täältä. Niin. Ja lasketaan tämä tuonne tänne tuohon ekan merkinnän tasolle. Noin. Nyt ollaan siellä tuo tasalla. Ja tosta on nyt tasan 100 milliä tänne. Eli me laitetaan täältä nyt syöttyä tuo 100 milliä. Elikkä jos me nyt päästään sitten tänne kohtaan, niin sitten meillä on se E-Steps-arvo oikea. Laitetaan täältä vaan feedia tulille. Nyt se pitäisi lähteä sitä laskemaan pikkuhiljaa. No joo. Ja tuo on niinku erittäinkin lähellä, missä sen pitää olla. Tuo on ehkä
millin verran tosta mun merkinnästä. No joo, se aika lailla tasan millin jäi siitä. Elikkä tää 99 milliä tai jotain semmoista tää nyt syötti sitten. Mut mä veikkaan, että tää meni tää mun mittaustavan virheeseen, kun tämä mitta nyt ei oo ihan varmastikaan ihan maailman tarkin. En tiedä miten vanha tämä on. Siellä voi olla se milliheittoa tässä mitassa jo itsessään. Mä sanoisin, että se on kyllä kohdillaan. Mutta joo, tehdään tällainen juttu, että sovitaan, että se oli vaikka 90 milliä tuo meidän filamentin syötetty pituus. Se lasketaan ihan tällä tavalla, että 100 jaettuna, sovitaan, että se oli sitten 90. Se meidän mitattu arvo. Sitten me kerrotaan se niillä meidän e-stepseillä. Eli se oli 424,9. Noin tuolla olisi. Eli jos se syötetty pituus olisi ollut 90 milliä, meidän pitäisi laittaa e-stepsille 472,1 arvoksi. No, kokeillaan nyt vielä toinen homma. Elikkä, jos se olisi ollutkin enemmän, elikkä 100 jaettuna 110. Elikkä syötty matka tai pituus filamentille olisi 110 milliä. Elikkä se olisi syöttänyt liikaa. Niin kerrotaan tuo sitten täältä sillä 424,9. Sitten se arvo olisikin tuo 386,3 suurin piirtein. Eli tämän voi tällä lailla laskea tämän vaan. Et se on aika niinku simppeli homma. Että vaikka tossa nyt olisikin heittoa paljonkin, niin sen saa täällä kyllä näin laskettua nopsasti vaan. Tosi simppeli tuo kaava. No joo, mä pistän ohjeet tähän loppuun vielä, niin saatte siitä sitten apuja, jos on tarvetta. Tää ei tosiaankaan ollut mikään hankala homma. Morjens!